vittu mikä idiootti. Tää nyt näköjään räjähti ihan täysin. Ei tästä tuu taaskaan yhtään mitään. Ja veitsikin on taas jumalauta niin tylsä, ettei mitään määrä ole. Reikä tänne. En mä osaa tätä saatana tehdä. Jahas. Tervehdys ja tervetuloa Territory Filmsin kanavalle. Kiitos siitä. Se on tuota, kuten huomaatte, essu päällä. Elikkäs tänään leivota. No, eikä se nyt mitä leipomista on, jos mä otan tällainen torttutaikennot ja vedän tämän puoliksi tästä. Sitten teen niistä suolaisia torttuja. Tänään on luvassa suolaista torttu. Elikkä sellaista kuin tuota chorizo-hillo-tortut. Kyllä. Tässä mulla on paketti chorizo. Ja niin kuin jo mainitsin, niin torttua luvassa torttutaikinalevyjä on tässä 5 kappaletta. Eli tässä tulee yhteensä 10 semmoista. En mä tee tämmöisiä tortunmuotoisia, mä teen sellaisia helppoja neliöitä, kun mä oon niin laiska jätkä, ettei mitään määrää. Niin tuota noin. Mutta joo, hyviä tulee. Ensin tehdään kuitenkin se chorizo hillo. Namna. Ja tämähän on periaatteessa todella yksinkertainen ruoka. Ei, tää ei ole ollenkaan monimutkainen. Otetaan näistä chorizoista kuoret pois ja paistellaan niistä vähän semmoista rapsakkampaa tapausta. Ja tuota, sitten sen jälkeen tehdään se piru hillolle. All right. Jouluisia chorizo-torttuja luvassa. Hyvähän tästä tulee. Lähdetään tekemään. Helppoa. Ja hyvää. Ja raaka-aineethan ovat, no ne chorizot tietenkin, ja sitten tota sibula, tämä on tämmönen aika pienehkö sipuli, mä ajattelin, että en mä semmoista ihan hirveän kokoista punasipuli vitti laittaisi. Ja sit mä pilkon pikkasen jalapenjuksia, valmis purkissa olevia hetikkaisen jalapenjuksia sinne, ja tietenkin valkosipuli ja sitten kaikkia muita aineksia, mutta lähdetään nyt ensin tuota siitä liikkeelle, että käsitellään nämä chorizot valmiiksi. Kyllä, espanjalaisia chorizoja. Miten näistä otetaan kuoret pois? Varmaan just näin. Näin, ihan vaan. Kuorta ei tarvita, kun nää tuota pilkotaan sit semmoseksi ihan kikkareiksi. No siinä. Mutta tän siis voi vetää vielä tehosekottimella sitten ihan oikeesti ihan soseeksi, mutta mä jätän sen sillä lailla pikkasen karkeaksi. Tehdään nyt vaikka näin se sitten. Ja siitä sitten chorizo-silppua. Ehkä ne sattumat on ihan hyviä siellä joukossa sitten. Jees. Mä jotain kerran kuvasin, mutta tai siis en kuvannut, koska mulla ei ole kumpikaan kamera päällä, joten tässä on uusi otto. Täällä on tota, pikkasen oliiviöljyä, ei se hirveästi tarvi, pannu on kuuma. Sinne joukkoon vaan sitten nämä chorizot, näitä tuli aika reilusti. Kyllä. Ja tässä vaiheessa, kun nämä alkaa tässä paistua, niin voidaan tuottaa sitten pilkkoa se sipuli, mitä mä en teille nyt näytä, koska kyllä tässä nyt tiedätte, miten sipuli pilkota. Jos ette tiedä, niin too bad. No niin, kuten näette, niin nyt alkaa olla sopiva rapsakkuutta näissä. Hirveä määrä öljyä näistä tuli. Siirretään sen tuota takaisin tonne. Käyttäen tämmöstä reikäkauhaa. Näin. Laitetaan vähän levyä pienemmälle. Ja sitten vaan sinne chorizo-öljyn joukkoon tuota valkosipuli ja sipuli. Näin. Ja levy saa olla tässä vaiheessa pienellä. Mulla se on 3. Se ei tarvi olla sen isompaa. Aletaan näitä tässä vähän. Näitä vähän pyörittelemään ja pehmentämään. All right. Nää on saanut olla täällä tuommoinen melkein 10 minuuttia pehmentymässä tässä vaiheessa. Lisätään muita aineksia sinne. Mä laitan pikkasen tomaattipyrettä sinne. Tuommoinen ehkä ruokalusikallinen. Noin. Punaviinietikkaa 3 ruokalusikallista. 1, 2 ja 3. Ei mulla mitään mittoja täällä. Hakkelukseksi hakattua jalapeñosta. Noin. Saadaan vähän potkua sinne.
yksi tommonen reilu teelusikka muskavaada sokeria. Elikkä 1,5. Sillä lailla. Alkuperäiseen ohjeeseen tulisi tuottaa vaahterasiirappia. Mulla ei sitä oo, mutta mä laitan sinne tilkan hunajaa. Hunajata. Häki alkaa loppumaan. Laitetaan sitä tommonen ehkä ruokalusikka, ehkä vähän alle. Sitten pyöritellään se. Sitten ei muuta kuin näytän. Näin. Mä lisään tänne tuon se desilitran vettä. Näin. Noin. Sitten se annetaan kiehu hiljaksellaan sillä lailla, että se pehmenee ja sitten se voidaan kyllä ihan oikeasti jopa soseuttaa sen jälkeen. Huje! Jes, kun se nyt tuosta lähti pöhiseen, niin tuota noin. Lisätäänpä tänne vielä yksi pikkuinen mielenkiintoinen juttu, eli tuommoinen 1/2 teelusikkaa hienoksi jauhettua tummapaahtoista kahvia. Se tuo sinne semmoista mielenkiintoista syvyyttä siihen makuun. Näin. Ja tää nyt saa tässä sitten kiehu semmonen melkein 15 minsaa, että pehmenee ja sitten kyllä mä sen vedän tuolla sauvasekottimella sitten. All right. Se on siinä hautunut mukavasti. Ei se nyt ehkä ihan ollut sitä. No, ehkä semmonen 15 minuuttia, jos sitäkään jaksa enää odottaa, niin katsotaas, meneekö se tällä suristimella vähän pienemmäksi. Siinä voisi olla ehkä vähän enemmän nestettä vielä, mutta katsotaan nyt. Ja varovainen tässä sitten kannattaa olla. Kiehuvaa nestettähän tuolla. Kyllä, kyllä. Kyllähän se ihan soseeksi menee. Maistetaan nyt kuitenkin, että miltä tää maistuu. Voi herranen aika. Uhu. Jalapainoa tuli sen verran reilusti. Tässä on potku ihan helvetin. Wow. Hyvä makuus. Mä laitan vähän vettä sen joukkoon. Mutta joo, tää olisi niinku valmis. Antaa se nyt olla siinä sen aikaa, kun valmistellaan nuo tortut. Torttujen pitäisi olla nyt sulaneet tässä sinä aikana, kun toi on törissyt toi tuolla pannulla. Kyllä, 5 levyä. Tää on se leipomisvaihe nyt meikäläisenä siinä. Me tehdään tuommoinen 10 kappaletta 4-muotoisia chorizo-hillo-torttuja. Aivan loistava. Nää olis tässä, noin. Kyllä, kyllä. Mitäs muuta me tarvitaan? No mehän tarvitaan sitten tällaista vuohenjuustoa. Siinä olisi vuohenjuustoa, siitä pitäisi saada sitten 10 siivua. Tää meni nyt taas sillä, että tässä tuli 11. No ei se mitään. Ja mikä on idea? Otetaan juomalasi, tämmönen. Suurin piirtein samaan kokoinen kuin toi. Noin. Painetaan tohon kunnolla tämmönen kolo. Tietenkin se voisi olla semmonen juomalasi, että siinä ei ole tämmöstä kuoppaa täällä pohjalla. Siinä. Chorizo hilloa. Näin. Ja päälle. Vuohenjuusto. Noin. Tältä sen pitäisi niinku näyttää tässä vaiheessa. Mä en tiedä miltä se näyttää sit, kun se tulee uunista. Voi tää ihan sormillakin tehdä, ettei nyt tarvitse tommoista lasia. Painaa se ihan littanaks ton keskustan tuolta. Ne olis siellä.
Siinähän niitä olisi sitten. Mikä tää nyt on, tämmönen suolainen tuota joulutorttu. No, mä rumempiakin torttuja nähnyt. Voisikohan tätä haukata ilman tuota haarukkaa ja veistä? Katsotaan. No, mutta ettei pala suuni tuota. Vielä ihan osunut kohille. Ai että. Kyllä. Erinomaista. Todella mainio vaihtoehto tuollaiselle suolaiselle jouluaikaan. No, miksei muutenkin? Mä en tarvi aina jouluna olla. Tämmöisen voi syödä mullessakin. Joo, mä en tänään ollut ihan kyllä terässä tässä ruoanlaitossa. Että oli pikkasen tuota väsymystä ilmassa, mutta saatiinhan me tämän maaliin. Ja mikä muuten parasta, niin tuota... Tää... No niin. Tää itse tuota hilloni. Hieno apinaute mulla on. Joo, tänään ei kyllä... Tänään ei homma luista, mutta ei se mitään. Tää on ihan helvetin hyvä. Laitta. Syökää hyvin. Nyt uskaltaa jo haukata.